Transihmisten sorto on ottanut Yhdysvalloissa taas uusia askeleita eteenpäin. Tällä kertaa Kansasin osavaltiossa, jossa transihmisten ajokortit tullaan käytännössä mitätöimään. Ajokorttien mitätöimisen ohella tämä uusi lainsäädäntö tulee kieltämään transihmisiltä julkisissa rakennuksissa vessojen käyttämisen. Ja jotta vainoa saataisiin vielä syvemmäksi, niin tähän lakiin on lisätty pykälä, joka mahdollistaa sen, että ihminen, joka törmää transihmiseen tai oletettuun transihmiseen julkisessa vessassa, voi vaatia siitä tältä ihmiseltä 1000 Yhdysvaltain dollarin korvauksia. Sitten on syytä huomata myös tämä puoli. Se ajokorttien mitätöiminen ei ainoastaan tarkoita sitä, että ei voi enää ajaa autolla, vaan se ajokortti on monella yhdysvaltalaisella ainut kuvallinen henkilöllisyystodistus. Vaan harvalla on loppujen lopuksi passit, ja ne on maksaa ehkä $130 tai jotain sellaista. Mihin tarvitaan kuvallista henkilöllisyystodistusta? Aivan oikein, äänestämiseen. Tämä laki on tulossa voimaan nyt. Mitä se on marraskuussa? Aivan, välivaalit. Eli republikaanit ajavat läpi tämän lain nyt, jotta transihmiset eivät voi Kansasissa äänestää tulevissa välivaaleissa. Tai ainakaan ne, keillä ei ole sopivaa passia. Ja sitten on aika palauttaa taas mieliin kansanmurhan eri vaiheita ja sitä, että mitä 1930-luvun Saksan alkuvaiheissa ryhdyttiin tekemään juutalaisille ennen niitä täysin lopullisia toimenpiteitä. Rajoittamaan kansalaisoikeuksia, demonisoimaan heitä, asettamaan muut ihmiset vainoamaan heitä. Tismalleen samoja toimenpiteitä, mitä tässä tehdään, vaan eri ajassa ja hivenen eri keinoin. Ja mä edelleen jaksan hämmästellä sitä, miten mitättömälle huomiolle esimerkiksi suomalaisessa mediassa on jäänyt se, kuinka systemaattista transihmisten vaino Yhdysvalloissa tällä hetkellä on. Ja tämä on siitä viimeisin esimerkki.